herättiin äsken. Nukuttiin aamupala yli Brokin kaa. Mut oli kyllä niin puhuttava päivä eilen, kun... Siis jumalauta, me melkein voitettiin South Korea. Niinku siis kui iso juttu tää niinku oikeesti on. Siis jos mä nyt oikein muistan, niin South Korea on hävinnyt yhtään matsia vielä niinku koskaan group stages. Tää on niinku fucking huge. Mä nyt kävelin hakemaan jotain kanaa tuolta vähän kauempaa tuolta. Tuolta tommonen kuin Mama's Touch. Se on ihan helvetin hyvää kanaa. Kävelään sinne. Siis, tää ei oo se paikka, missä me käytiin aikaisemmin. Don't worry. Täällä on oikeesti isot annokset. Ollaan syöty. Lähdetään taas Venuelle päin. Meillä on tänään matsi Venäjää vastaan. Oho, ei muuta, kävellä punaisia päin. Mä uskon, että me voitetaan 4-0. No problem. Nyt mä jinksasin se. Katellaan, miten menee. Tolle joo, mutta äsken oli. Sielläkin vähän hymyilyttää, saatana sentään. Peli on. 3-3. Venäjällä vähän enemmän aikaa, mutta Suomi vietä. Täys kompinenssi. Mikäs tasapeli? Venäjän pojat siellä vähän hikoilee kanssa. Kotikaira alkaa täällä päältä lähteä konfliktoihin vai ei, koska lopuksi tulee olemaan ylijuoksuja. Mitä Venäjän matsi oikeassa niin se vaihtee Korean matsi ohella. Satsi, mikä fiilis pelin jälkeen? Väsynyt. Oliko helppo, oliko vaikea? Kaikki irti. Kaikki irti? Ei oo yhtä energiaa jäljellä. Terveisiä kaikille. Mikä fiilis? Oli helkkarin vaikea peli. Annettiin ihan kaikkemme. Ja voitettiin loppujen lopuksi. Että meillä oli... Meitse ei oikein fiilannut omaa videovia ekat kaksi karttaa, sen takia vähän hävittiin. Anteeksi nyt vaan joukkueelle, minun huono peliä. Jirin kanssa pistettiin päiksä, että minä pelaan Hansoa ja Jiri pelaa videovia. Jirillä rupesi osumaan ja mulla rupesi osumaan Hansolla, niin se oli siinä sitten done. Vittu nice, thanks. Kiitos. Suomi ja Venäjä ottaa yhteiskuva. Tämä pelin jälkeen. You guys can pour the water on it, it's fine. Yeah, how are we gonna do it? Kohtakaa Suomen vikapeli. Viedään Taiwanin 4-0. Tänne meidän tarvii voittaa yksi mappi, lähdetään Blizzconiin. I'm pretty fucking hyped. Me lähdetään Blizzconille! Feels good, man! Voit antaa nimmareita faneille.
Käytin just tossa syömässä. Siis vittu, tuo oli hyvää. Niinku, ruoka on tällähän perkele hyvä. Hyvää seuraa, hyvää ruokaa, niinku mikä on parempaa. Mikä on parempaa, lemmi äsken. Tää on hirveen jännää mulle tehdä vlogia, kun mä en oo tässä ikinä enää niinku tehnyt vlogia. Ja nyt mä niinku kuvaan niinku itteni täällä kaikkien ihmisten keskuudessa ja juttelen vaan itselleni kameraan. Niin kaikki kattoo vähän ihmeessä, mutta tota... Yritän pärjätä. Ressu alkaa pikkuhiljaa lopussa, jota noin. Joo, tää on ollut ihan helvetin hauskaa. Siis, tää on ollut varmaan paras ressu, missä mä oon ikinä ollut. Siis, mulla on ollut niin kiva. Mä oon tavannut niin paljon uusia ihmisiä. On ollut niin paljon hyvää safkaa. Ja tän ressun aikana, siis... Niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että hienoja asia on ollut se, että mä oon päässyt seuraamaan näiden venuiden rakentamista, mutta mä päätin, että ei se kyllä olekaan. Hieno asia on se, että mä pääsin ekaa kertaa elämässäni Koreaan ja vieläpä niin kuin työmatkalle, että mä pääsin oikeasti tekemään asioita, mä pääsin tänne. Ja toki se venuiden rakentaminen on tosi iso osa sitä, mutta siis... Dude. Mä pääsin hengaamaan OWWC-pelaajien kanssa, jotka on oikeasti niinku tosi iso juttu, siis tosi iso juttu mulle, niinku, että pääsee niinku viettää aikaa semmoisten ihmisten kanssa. Ja siis sekin, että mä pääsin niinku tutustumaan niihin, mä pääsin juttelemaan niiden kanssa. Ja joo, mä oon ihan vitun sanaton. Ja siis ison asia tässä reissussa. Mä menen Blizzconiin, vittu, yes! Woo! Easy. Yes. Siis fun fact. Mulla on tämmönen pelin bucket list, minkä mä oon tehnyt tano joskus niinku kauan aikaa sitten, kun mä pääsin lukiosta tai vastaavaa. Ja siinä on kaikkea niinku, että matkusta tänne ja matkusta teet tää ja kokeile tätä ja sillä lailla, niin edespäin. Ja tää on ensimmäinen asia, kun mä pystyn ruksaan sitä yli. Mä en oo vielä, ei kun itseasiassa toinen. Mun yksi bucket listin hommista on, että homma koira. Mulla on 2 koiraa. Ja tota... Joo. Nyt mulla on 2 kohtaa ruksittu, koska... Mä pääsin Blizzconiin. Siis mä oon ihan uskomattoman iloinen. Mä oon niin ylpeä meidän tiimistä, että me saatiin Blizzcon paikka. Mä oon niin ylpeä Suomen tiimistä, että me pärjättiin niin hyvin. Siis mun ilmeisesti näkee, niin kuin mitä iloinen mä oon koko aika. Mulla on niin hyvä olo. Viime vlogin jälkeen mä otin teidän palautteen huomioon. Mä huomasin, että niinku, heti pyysitte niinku parempaa asiaa vähän paremmaksi. Tai vähän lisää jotain, mitä ette nähnyt siinä. Tekstitykset paremmat. Ja myös toi kameratyöskentely. Mä yritin pitää kameraa vähän silleen tasaisemmin, että niinku, sitä on kivempi katsoa sitä. Kuulemma oli vähän matkapahoinvointia, kun mä kävelin. Sorry about that. Joo. Siinä oli meidän vlogit täältä reissulta. Sorjat tuli vain 2, mutta mä en nähnyt mitään niinku tarvetta kolmanteen. Mä en nähnyt, että miten mä saisin niinku tarpeeksi tavaraa ajattu videoon ilman, että se on toistoa. Jota mä tein 2 vlogia. Blitzkoet nähdään. Hei, kiitti vielä kaikille, jotka äänestitte mua tähän hommaan. Niinku, mä lupasin, mä toimitin. Ja mä toivon, että Blitzkoneen mä saan vielä enemmän kontenttia pumpattu ulos. Meillä on ainakin live Q&A. Ja enemmän vlogeja niin kuin nyt on siis plääneissä. Ja nyt ehkä jotain tubi-announced juttuja vielä. Mä nyt juttelen muutaman tahon kanssa. Mutta... Ei vittu. Me nähdään Blizzconeilla. See you there.